Viimeksi tapahtunutta NHL 26 franchise-moodissa Europe Big Boysin kanssa. Europe Big Boys on uusi NHL-organisaatio NHL 26 franchise-moodissa. Joukkueessa saa pelata vain eurooppalaisia pelaajia ja GM Tammenpää on palkattu kokoamaan joukkue NHL-dynastiaksi. Lions Draftista koottu jengi jäi ensimmäisellä NHL-kaudella täpärästi ulos NHL-pudotuspeleistä. Toisella kaudella tasapaksun ja kokeneen joukkueen suunta näytti samalta, joten GM Tammenpää räjäytti koko joukkueen ja vaihtoi kokeneet pelaajat varausvuoroihin ja nuoriin talentteihin. Onko tämä nuori ja nälkäinen joukkue lisättynä kokemuksella valmiina taistelemaan pudotuspelipaikasta organisaation kolmannella kaudella? Palkkakatossakin on monta kymmentä miljoonaa tilaa. Ja sit lähtee käyntiin. Kolmannen kauden kesällä ollaan. Ja tällä kertaa mä oon jo tehnyt jatkosopimukset valmiiksi ennen liveä. Mä selitän miksi. Mulla ei ollut oikein mitään uusittavaa. Mä kerron nyt mitä mä oon tehnyt. Tossa olikin loistava riikäppi. Mä ajattelin tehdä noita riikäppejä aina jaksojen alkuun. Jos jengi ei ole kattonut, niin pysyy kärryillä. Mutta tosiaan tässä on tämän hetken joukkue. Vähän on kokemusta Teräväinen Svesnikov Anderson esimerkiksi, mutta joukkueen runkohan on tosi nuori. Frondel 20-vuotias, Nemec 23, Rämmer 20-vuotias, Jiricek 23, Lambert 23. Sitten on vähän Armiaa ja siitä, joka nyt tietenkään ei saa eurooppalaisessa joukkueessa pelata. Mutta käytännössä nyt se, mitä mä oon uusinut tässä sopimuksiin, niin on näitä nuoria pelaajia. Jilssoni, mun ekan kierroksen varaus vuodelta 2027, eli viime kaudelta 11 pikki, 80 overall. Ehdottomasti halutaan se jo jengiä. Sitten täällä on aika paljon niin kuin, mä käytännössä uusin pienillä diileillä vaan kaikki pelaajat, ketä mä pystyin. Mä haluun sinne AHL:nkin kuitenkin suhtkot hyviä pelaajia. Ja sit mulla on näitä eliittipelaajia. Zachary Boss on toinen, joka me saatiin tämän vuoden draftissa. 12 pikki oli just ton Jilssonin jälkeen. Saatiin nää tradeissa, mitä me saatiin noista kokeneista pelaajista backiin ja joo, hyvältä näyttää ja meillä on 66 miljoonaa palkkakatossa tilaa. Siis aivan uskomatonta. Ja meillä on tosiaan tosi nuori hyökkäys, jolla nyt ei vielä voi taistella pudotuspelipaikasta, mutta tulevaisuus näyttää lupaavalta. Meillä on puolustajia, aika nuoria kanssa, miinus tää Andersen totta kai, ja sitten meillä on tulossa just Jilssoni, meillä on tulossa tää Pressingi, 18-vuotias eliittipotentiaalin pelaaja, vasta 56 overall, mutta pari kautta, niin tää joukkue pitäisi olla ihan menestynyt jengi. Mutta simuloidaan tuonne free agency, mennään sinne niin ja katsotaan miten ketä siellä on vapaissa agenteissa, koska totta kai meillä on se 70 miljoonaa palkkakatossa. Se on ihan uskomatonta. Toinen juttu, mitä mä tein tuossa ennen liveä, oli, että mä uusin kaikki mun kykyjen etsijät, että sitä ei tarvitse miettiä. Eli vapaat pelaajat, olisiko täällä ketään eurooppalaisia, ja ei oo. Tää on nyt ikävä tilanne. Meillä on 66,5 miljoonaa palkkakattoa, ja mihin tää pitää käyttää? Täällä on esimerkiksi Mikael Granlund. Me voitais ottaa se, jos me halutaan menestyä nyt ensi kaudella, niin johonkin kolmoskenttään. Homman nimihän on nyt se, että tää palkkakatto pitää käyttää johonkin, ja mä haluan antaa noille nuorille pelaajille kärkikentän rooleja, että ne kehittyy, mutta mä voisin hommaa, tiedätkö jotain Granlundia esimerkiksi kolmoskenttään. Miksei? Toisaalta. Mutta maalivahit on iso juttu, mitä meidän pitää katsoa, koska maalivahtajahan meillä ei ole. Ja Andrei Vasilevski ja Bobrovski olisi saatavilla. Hei, nyt me voitais ryöstää Vasilevski. Joo, Vasi, en tiedä miksi se haluaisi tulla tähän organisaatioon, ellei se halua vaan pelaa eurooppalaisten kanssa, koska se on aika vanha, luulisi, että se haluaa voittaa. Se on kyllä voittanut Tampassa sen kannut, että siinä voisi olla meille iso veskari. Ja Vasi on ihan huikea. Totta kai jos Vasi tulee jengiin, me voidaan antaa sille siirroistava lauseke. Ja meillä on se 70 miljoonaa palkkakattoa, niin meillä on varaa antaa Vasille. Siinä kestää 2-3 vuotta, että noin nuoremmat pelaajat rupeaa pyytää palkkaa ja kehittyy tarpeeksi hyvin. Niin me voidaan ihan hyvin antaa 3 vuodeksi Vasille. Me annetaan suoraan, tiedätkö, joku 13 milliä. Siis ihan semmonen, että me saadaan se Vasi hivutettua tänne. Me saadaan se Vasi tänne. 2,5 miljoonaa ylihintaa Vasista. Toi olisi todella hyvä. Palaa muutaman päivän päästä asiaan. Sitten Mikael Granlundi. Siis Mikki olisi ihan täydellinen just johonkin kolmoskentän rooliin. Mikki haluaa pelaa ylivoimaa. Jaha, ruvetaan Mikki neuvottelemaan.
Reilistä saattuna en ole paremman joukkueeseen liittymisestä. Voin kuitenkin kuunnella, mitä sinulla on tarjottavaa. Siis Mikke hei, nyt täällä on nuori jengi, tarvis vähän johtajuutta, tarvis vähän semmoista suomalaista kokemusta, eikö niin? Charmi, me olemme erittäin kiinnostuneet, no niin. Tuo aina mukava kuulee, toivottavasti näkyy tarjouksesta, mistä haluaisit aloittaa. Keskustellaan sopimuksesta. Se on ollut 1 vuoden soppari, tämä sopii meille täydellisesti. Me halutaan vaan käyttää tätä palkkakattoa. Me parannetaan Mikke tarjousta. Meillä on palkkaa laittaa ihan siika. Me suurennetaan palkkaa. Suurennetaan isosti tätä palkkaa. Saat 2 milliä lisää. Tää on hyvä. Mikelle iso diili. En pidä tarjouksesta. Okei. Mitä sä nyt Mikke selität? Mikke haluaa pelata ylivoimassa. Joo. No Mikke, sä saat pelata ylivoimassa. Kakkosyvee vaikka. Se voisi olla hyvä. Noniin, ja yleinen keskustelu on hyväksyttävä. Toivottavasti Mikke Granlund saatas jengi. Loistava. 8,5 milliä 1 vuosi Granlundi. Se on hyvä. Cloudi pitää hyvää huolta chatista. Tänään sit spämmitä lähtee jäähyyn suoraan. On se. Sitten. Täällä olisi Ovechkin. Mielenkiintoinen. 41-vuotias. Ei vitsi, siinä olisi kyllä maalintekijä tonne jämäkenttiin. Olisi Patrick Kanehan ei ole Euroopasta. Joo, muita eurooppalaisia pelaajia ei ole. Mä en vaan tiedä, haluuks mä Ovechkinin tähän jengiin. Halutaanko me 2 tommoista niinku boomeria? Mulla on niin paljon niitä nuoria pelaajia, joille mä tietyllä tavalla haluaisin antaa sitä roolia. Toi Mikke nyt on hyvä tohon, mutta se Ovechkin. No katsotaan mitä me saadaan duunattua. Koska vapaispelaajissa ei nyt ole niin paljon pelaajia, niin mä luulen, että meidän pitää katsoa tradeja. Ja mä oon itse asiassa kautannut pari pelaajaa valmiiksi, ketä mä voisin lähteä tavoittelemaan. Mutta ennen sitä, niin mä katon noin mun sopimukset vielä kerran läpi, että olisiko Ovechkinille ja Granlundille molemmille tilaa tässä kokoonpanossa. Mietitään meidän top 6. Teräväinen, Svesnikov, Frondel 1. 2 olisi Rämmer, varmaan Lambertti ja sitten olisi se Granlundi. Kyllähän meillä on tilaa, joo. Kyllä mä otan se Ovechkinin jengi. Kyllä mä tarjoan Ovechkinille. Me tarvitaan tonne jämäkenttiin pelaajia. Mä luulen, että Granlund ja Ovechkin tois niinku hyvää kokemusta tähän joukkueen. Se haluaa pelaa ylimmän No ei, Ovechkin, sä et saa pelaa ylimmän 6 joukossa. Mä en voi lupaa sulle ei. Top 6 rooli ei tästä jengistä, se on ihan muille pelaajille. Mutta sä saat 1 vuoden diilin ja oisko 1 vuoden diili ja 10 milli. Saat vähän lompakkoa lisää sitten, vaikka et pääsekään siihen top 6 kuitenkaan. Askarov on RFA, eli mulla on ihan turha tarjoa Askaroville. Mä katon sen Vasin eka ja muutenkin Askarov on RFA. Eli mun pitäisi, jos te ette tiedä mitä RFAt meinaa, niin että se, että mä voisin tarjota Askaroville sopparia, niin mun pitää antaa varausvuoroja tulevaisuudelle, koska se on RFA ja mulla ei nyt ollut edes tarvittavia. Eli hyvä haku chatilta, mutta ei ole mahdollista. Nyt mennään pari päivällä eteenpäin. Katsotaan Vasi, Granlund ja Ovechkin. Saadaanko vähän kokemusta tähän jengiin? Ketkä hyväksyy ja ketkä ei? Granlund olisi ollut just se, me oltaisiin tarvittu se 2. sentteri. Ja Granlund menee Coloradoon, havittelee sitä Stanley Cupia. Mikke jumalauta. En olisi muutenkaan halunnut sua. No niin, no Vasilevski. Okei, me saatiin ykkösveskari nyt pariksi vuodeksi. Vasi nyt ei oikein ehkä sovi niinku joukkojen aikajanoja, mutta se antaa meille mahdollisuuden taistella niinku paikasta nyt. Ja Ovechkin kanssa, okei. Noniin, no mutta toi Mikke kyllä harmittaa. Mut muuten hyviä hakuja. Mites sitten, jos me otetaan... Nyt mä haluan etsiä noita kauppoja. Mikke on ollut aina rahan perässä. Mä tarjosin Mikelle vielä 2 milliä ekstra. Ei voi olla totta. Joo, ihan ok. 2/3. Mutta pari pelaajaa, ketä mä oon skautannut. Me tarvitaan nuoria johtavia pelaajia, jotka vois johtaa tätä organisaatioa eteenpäin. Leo Carson olisi yksi niistä. Katsotaan. Etsi vaihtoja. Kauppoja ei löytynyt. Mulla on pari muutakin. Mä katon löytyisikö suoraan diilejä. Toinen löytyy Ottavasta, nimittäin Tim Stutzle. Mä tarvisin nimenomaan niin kuin tämmösiä niin... Noniin, okei, mielenkiintoista. Stutzlelle löytyi diilejä.
kun mulla ei oo semmoista ykköskentän pelaajaa tällä hetkellä. Mä tarviin enemmän niitä kärkihevosia. Niin kuin näitte, varsinkin sentteriä. Mikkä Granlundi piti tulla sen kakkoskentän sentterin paikalle, mutta mä tarvisin nimenomaan sentteriä. Tää on mielenkiintoinen. Okei, ei vitsi. Mä voisin Tevon vaihtaa nuorempaa Stutzlee. Rämmer on jännä. Frondelihan mä en anna missään nimessä. Frondelihan mun paras prospekti, mutta käydään kattoon nyt. Mun pitää käyttää jatkossa enemmän että mä haen tradeja. Mä en oo käyttänyt muilla jengeillä. Okei, mietitään tätä tradea nyt läpi. Eli ketä ne haluu meiltä? Ne haluu Nemekin, Jiricekin ja Rämmerin. Katsotaan toi Stutzle. Stutzle on 25 ja 90 overall eliittipotentiaalin pelaaja. Tässä olisi ykkössentteri just nyt. Viime kaudella 78 pistettä. Ja playoffeissakin. Hei. Eka kaudella tässä franchisessa yli piste per peri. Tosi hyvä. Nyt kysymys kuuluu, ketä me vaihdetaan Stutzleen? Just Carson ja Stutzle oli ne 2 sentteri. Ei ole oikein muita semmosia nuoria senttereitä, jota voitaisiin havitella. Ja Anaheimin sillä Carsonilla on niin paljon vaihtoarvoa, että mä en usko, että meidän pelaajilla välttämättä riittää siihen. Niin lähdetään katsoa Stutzleen, koska toi ei ollut paljon annettu. Mieluummin Teuvo pois kuin Rämmer. Niinkö? Teuvo Teräväinen 32-vuotias. Viime kaudella, kun se tuli loppukaudeksi Big Boysiin, 42 pistet 45 peliin. Teuvo 88 overall. Se nousi yhtäkkiä, kun se tuli tänne joku 3 overallia. Mä haluaisin vähän katsoa, miten se kehittyy. Mutta Rämmer oli meidän ekan vuoden 2025 3. pikki. Noussut jo nyt 85. Niin se olisi ehkä semmoinen pelaaja, jonka mä haluaisin pitää siinä. Mutta Gilson, siis mietitään nyt, ne halus noita pakkeja meiltä. Meillä on tällä hetkellä Gilson, Anderson, Nemek ja Jiricek. Meillä on 4 oikeita pakkia ja 3 voi vaan pelata. Näillä on kaikilla vielä top 4 plus rooli. Eli näitä mä voisin antaa. Jos mä en pysty antaa Rämmeriä, mä haluaisin pitää sen Tevon. Mitä jos mä annan Gilsonin? Siis 18-vuotias 80 kokonaisuus, siinä ihan sairas. Varattiin 11 viime vuoden draftissa. Mutta mä mietin, että jos mä antaisin Gilsonin Stutzleen, niin sehän voisi mennä melkein jopa 1-1. Meillä on kuitenkin Nemek ja Jiricek. Ne ei ole yhtä hyviä potentiaaleja kuin Gilson, mutta loppujen lopuksi ne on tällä hetkellä enemmän NHL-valmiita ja kuitenkin Nemekki on top 4 suuri pakki. Mä haluaisin Andersonin antaa saman tien, mutta silloin vielä toi lauseke. Mä voin itse asiassa neuvotella Andersonille. Haluuko se luopua lausekkeesta? Joo, ei se halua luopua. Teuvo pois. Ei mä haluaisin Teuvo, hei. Vähän kokemusta jengiä. Mä tykkään, että toi Teuvo tekee tehoja. Se oli vajaa piste per peli. Jos mä saisin sen Stutzlen siellä Teuvon rinnalle, niin siinä voisi olla todella hyvä pari. Mutta en mä tosta Rämmeristäkään halua luopua. Porukka puhuu Bedardista tai Celebrinistä. Tää on siis eurooppalainen NHL-organisaatio. Tässä joukkueessa ei saa pelaa ketään muuta kuin eurooppalaisia pelaajia. Kyllä mä lähden rakentaa tämän Gilsonin kautta. Jos mä laitan Gilsonin ja ne halus ton Jiricekin ja Nemekin, mutta jos mä annan niille Gilsonin, ne haluis Ovechkinin. Hetkinen, olisiko niillä antaa ketään takaisin? Ei, no toi Ovilla on kyllä niin pieni vaihtoarvo, että ehkä me mieluummin halutaan se tohon meidän jengiin. Kansa vaatii Teuvoa pois. Mikä tilanne? Gilsoni, mites pressing kysyy chatissa. No ne ei halua pressingiä. Ja pressing on kuitenkin yksi meidän ainoita vasempia pakkeja niin kuin tulevaisuudelle. Mä en halua luopua pressingistä, kun meillä on noita oikeat pakkeja ihan sikana. Saatte vaikka Cody Seasiin tohon. Ai se on se lauseke, joo. Lundqvisti menee kyllä NHL-kokoonpanoon. Saatte vaikka tämän Myersin tästä, Gilson Myers, ja mä mietin, jos mä tohon annan jonkun kakkoskierroksen varauksen, tää ei oo kyllä tarpeeksi missään nimessä, en edes halua mun kakkosta, saatte vaikka 3. Mutta mä lähden neuvottelemaan, ne oli kuitenkin valmiit luopua tosta Stutzlesta. Vaihto hylätty, ei todellakaan aio luopua tästä, mutta ei oo jos mä löytäisin vielä 1 prospekti heittää tonne takaisin, joku hyökkääjäprospekti, mulla on noit aika paljon. Mutta ongelma on siinä, että ne ei halua ketään meidän hyökkääjäprospekteja. Täällä olisi esimerkiksi Cherenko, jonka mä antaisin ihan mielellä. Cherenko oli mun 2026 ykköskierroksen varaus pelirakentaja 71 overall, mutta Björkki saman vuoden draftista on parempi, sekin on pelirakentaja. Ja se on pelaa niinku ihan samaa tonttia. Jos mä annan Cherenko tähän päälle,
Vaihto hylätty. Pitääkö meidän luopua sit teräväisestä? Meneekö tää nyt siihen? Ilsa. Meillä on kyllä aika paljon noita pakkeja. Mä oon kyllä valmis luopua siitä Jiritsekistäkin, jos ne haluaa sen Jiritsekin. Jiritsek, Ilsa ja 3 Team Stutzle. Vaihto hylätty. Tää nyt on tosi samanlainen trade kuin mitä ne alun perin ehdotti meille. Et mä luulen, että tää vois kyllä mennä läpi. Mä annan 6 vielä. Ei mene läpi. Okei, mä annan 5 vielä. Mä luulen, että me saadaan tää kyllä hivutettua. Mulla on nyt 4 ensi kaudella, että mä voisin niistä periaatteessa 3. Kyllä mä haluaisin Stevos Tutsle kimpas. Mä luulen, että siinä voisi olla tehokas duo. Miten ei mene läpi? Herra jestas. Teuvo ja Jiritsek ulos. Niin, no se meni saman tien läpi se trade. Ne haluu ehkä enemmän luopua tosta Gilsonista kuin mielenkiintoista. Mitäs anna 2. Ne ei halua mun 2. Voin mä kokeilla meneekö läpi. Teuvo Jiritsek. Okei, mulla on joku eliittiveskarikin täällä. Mulla on näitäkin varattu. Ne ei halua niitä. Okei, mä katon nyt uudestaan ne tradeit, mihin ne oli valmiit luopumaan, ettei tähän nyt mene liikaa aikaa. Eli katsotaan. Etsi kauppa, sitten me mennään uudestaan. Mutta tossa meillä on Ottavankaan nyt pullat uunis niin sanotusti. Pitää vaan saada ne oikeat täytteet. Oikeat makuaineet vielä siihen päälle. Niin, teräväinen Nemek ja Lundqvist. Siis tämähän on melkein parempi trade kuin mitä mä annoin äsken. Mä pitäisin sen Gilsonin, mä pitäisin Jiritsekin. Mä luopuisin vaan teräväisestä ja Nemekistä. Ei vitsi. Huhhuh. Kyllähän tää on vitsi tää Teuvo. Mä ajattelin, että Teuvon johdolla mentäis pudotuspeleihin, mutta ehkä tää on semmonen juttu. Että Mä yritän vielä mä otan sieltä 3 takaisin. Vähän tosta Teuvosta. Ei tuu, okei. Mä kokeilen vähän hivuttaa kisutella vielä ottavaa. Noniin, okei, mä sain 5 päälle. Teuvo ja Nemek lähti, mut itse asiassa mun ensimmäinen tarjous, siis 2/3 Gilson ja Jiritsek, niin siinä oli melkein enemmän vaihtoarvoa kuin tossa teräväinen Nemekissä. Okei, mielenkiintoista. Teuvo teräväinen lähtenyt pois, mutta me saatiin Stutzle takaisin. Stutzella nyt ei varmaan ole mitään vaihtoarvoa. Mutta me tarvittais lisää kauppoja, koska jos me katsotaan meidän vapaita pelaajia, niin meillä on vielä 45 miljoonaa palkkakatossa. Siis ihan sairasta. Mikä GM Pesonen? Oli hyvä trade. Joo, mä tiedän, että jengi halusi Teuvoa, mutta Teuvo on 32-vuotias. Niin, no en mäkään halunnut luopua Teuvosta, mutta ne ei halunnut Gilsonin jostain syystä. It is what it is. Näillä mennään. Alright, meillä olisi vielä palkkakatos pelaajia. Me tarvittais nimenomaan sinne jämäkenttiin ukkoon. Niin Mikael Backlund olisi vähän semmonen pirkka Teuvo. Kapteeni pitkään ollut Kälkärissä. Voi tulla vaikka 2 vuodeksi kouluttaa jengiä tänne. Saat milli enemmän kuin pyydät, koska meillä on palkkakattoa. Palaa asiaan, jos me saatais täältä lisää. Nimenomaan Ufia tarvitaan. Moore, Suusi. Täällä olisi tosi hyvin, jos me ei pelkästään eurooppalaisia haeta, mutta kun me haetaan niitä eurooppalaisia, niin olisiko Olli Määttä? Vähän kokemusta tonne 3. pariin. Saat 1 vuoden diili, Olli. 1 vuoden diilillä, ja en mä nyt enempää sulle tarjoa, mutta saat 1 vuoden diilistä vaikka 4,5 milliä. Me ei ole tosiaan pakko käyttää tätä palkkakattoa. Olli tulee 5 millin diilillä. Näin. Me ei voida olla sen palkkakaton alle tai muuten joudutaan ongelmiin. Bevulier, oliks tää kanukki? Tässä voisi olla. Se oli kanukki. Mä ikin tiedän noista ranskalaisista nimistä. Sitten Ville Koivunen, hetkinen, se on RFA. Pystyttäisikö me varastaa Ville Koivunen? Ville Koivunen, joku semmonen diili, mihin noi ei matchaa. Eli 2 milliä, mitäs mä antaisin? Top 6 hyökkääjäpotent. 2,5 milliä 1 vuosi. Ja mulla ei ole varausvuoroa, jolla mä voisin kompensoida. Okei, jos mä tarjoan vähemmän. Ei vieläkään. Vitsi, kun mä en voi kompensoida näitä RFAita. Joo, ei ole tarvittavia varausvuoroja. Varausvuoroja ei tarvita. Okei, eli mun pitää tarjoa niin kuin... No jännä, mä en tiedä, miten nämä RFAt toimii täsmälleen. Eli mun pitää Ville Koivuselle vajaa 1,5 milliä. Joo. Onko se 1,5 milliä alle? Ei vieläkään varausvuoroja alle. Mä annan maksimin, mihin mä en tarvii varausvuoroja. Noin, 1,6 milliä on se maksimi, mitä mä pystyn. Noin, tohon noin.
Ne kyllä matchaa ton Koivusen. Mä oon aika varma siitä, mutta kokeillaan. Gustav Nyqvist. No siinähän olisi Tarasenko kanssa. Joo, otetaan Nyqvist. Texier on ranskalainen. Okei. Okay. Nyqvist. Mä tarjoan tosiaan näitä yhden millin diilejä näille vähän kokeneemmille äijille. Tosiaan saadaan palkkakattoa käytettyä ja sitten noita voi lyödä sinne. Mä kuitenkin vähän niitä junnuikin haluaisin lyödä sinne läpi, mutta katsotaan. Joo, Juro voi RFA. Sillä on sama ongelma kuin Koivusella. Dukler, Gallagher. No joo, ehkä tässä on Joel Kiviranta. Me voitaisiin siitäkin ottaa. Tarvitaan vähän suomalaista poveria tänne näin. Se hyväksyy tämän saman tien. Hyväksyy tarjouksen. Noniin, eiköhän tää hyvä. Mennään eteenpäin. Hei, ihan hyvä. Toivottavasti nyt noi seuraavat tai pelaajat, joille mä nyt tarjoin. Okei, Koivunen on hyväksynyt tarjouksen, mutta sopimus ei ole vielä löyty lukkoon. Aiemmalle joukkueella niin on yhä mahdollisuus vastata sopimukseen. Mielenkiintoista. Joo, ja Pittsburgh Penguins päätti vastata tarjoukseen. Mä olin valmiina tarjoa Koivusesta vähän enemmän, mutta ei voi mitään. Backlund tulee. Sitten tulee ketäs muuta tulee? Myers kutas rundin pikkiin. Kakku tämmönen iso seteli. Hyväksytään ilmanen kuton. Oi! Kybä pöytään. Kiitos tulevaisuudessa artisti. Iso kiitos 10 eurosta. Kava. Iso seteli sieltä niin. Yes. Silovs hyväksyy perustarjouksen. Se voi olla backup sitten Vasilevskille. Mä haluan nyt simuloida kauden alkuun ja tosiaan katsoa millainen joukkue meillä on jalkeilla tällä hetkellä. Ihan mielenkiintoinen jengi kyllä. Harmi kun me ei saa tosta nikkeä. Ja mä olisin halunnut pitää sen Tevon. Siis vitsi, mua harmittaa. Tevo ja Nemek tutslee. Mutta toisaalta mä sain sen ykkössentterin. Mä sain sen ykkössentterin, että se oli vörtti. Tevo ja Nemek Stutzleen, niin se oli hyvä trade. Ja Frondel ja Svesnikovin kanssa Stutzle saa vielä +5. Tähän kun mulla olisi tiedätkö se Tevo lyödä johonkin kakkoskenttään, niin meillä olisi oikeasti aika kilpailukykyinen jengi. Brad Lambert on noussut 83. Okei, mietitääs nyt. Mä luulen, että Ovechkin vanhallakin iällä niin pystyisi ehkä tekemään pönttöä tässä kakkosessa. Ei sekään nyt olisi huono haku, mutta katsotaan. Katsotaan nytten, mikä tilanne. Meillähän ei ole meidän tämän vuoden ykköstä, eli homman nimihän on se, että me tarvittaisiin Niin. Meidän pitäisi periaatteessa yrittää voittaa tällä kaudella. Meillähän on joku 1 miljoona kakkosta. Tämähän on käytännössä rebuild-vuosi vielä, kun me venataan, että nämä junnut kehittyy. Mutta katsotaan nyt. Mä haluan nyt junnuille antaa peliaikaa, että ne pärjää. Eli mä katon esimerkiksi tuolta. On tässä tosta valmis. Muokkaa ketjuja. Joo, Siisi lähtee ja Siisi ei ole edes eurooppalainen. Lambert, Nyqvisti. Ketäs me voitais kyllä Frondelia peluttaa ehkä kakkosessa. Osaaks Ovechkin pelaa ykkösessä? No osais. Se tekisi varmaan aika hyvin tehoja vielä Svesnikovia Stutzlen kanssa. Heitä Ovi ykköseen, sit mä heitän Frondelin kakkoseen Lambertin ja Rämmerin kanssa. Junnukenttä ja näin mä saan nämä oikeat plussatkin ja pelaajat oikeille pelipaikoille. Toi on itse asiassa ihan ok top 6. Yllättävän hyvä. Ja toi voi yllättää oikeasti että mulla on Vasikin pöntössä. Siis tää voi pärjää tää jengi. Toi on hyvä. Ja nyt mä laitan niitä mun junnui tänne. Eli Heineman on 25, top 9 hyökkää suuri potentiaali. Se voi pelaa 4, toi on aika hyvä. Nyqvistille mä annettiin se iso diili, mutta mä luulen, että se voisi olla ehkä enemmän scratch-pelaaja, koska Söderblumi, 26-vuotias top 9 suuri potentiaali, voimahyökkääjä. 2-metrinen mörssari voi ottaa tosta tonttia. Erik Haulakin on täällä. Mä haluan katsoa sen mun farmin vielä, että oisko siellä ketä siellä olisi. Eli organisaatiossa täällä olisi esimerkiksi Kumpulainen, 22-vuotias, 79. Kyllä mä mieluummin niinku tämmöstä jää peluutan kuin vaikka Erik Haula, ehdottomasti. Sitten, no Björk ja Bossi, nämä on kovia äijiä, eliittiprospekteja käytännössä molemmat, mutta ehkä mä annan niiden dominoida tuolla AHL:ssä. 30 euroa. 30 euroa. Late, iso kiitos 30 eurosta. Come on, Late. Iso seteli aina, joka livessä. No se isäntä. Alright, sit katsotaan lisää AHL:stä. Late kyllä aina ilmoittaa itsensä paikalle.
1 pakki ylös. Joo, katsotaan muuten, toi ihan totta. Meillä ei ole noita vasempia pakkeja. Se on sääli. Me tarvittaisiin vasempia pakkeja. Piiki. Joo, meidän pitää käydä tekemään tradeja. Niin meidän pitää tehdä. Me tarvitaan tosiaan me tarvitaan vasempia pakkeja. Ja mä luulen, että jos me saataisiin joku vasen pakki, niin me voitaisiin pärjätäkin. Eli mitäs me mennään katsoa vaihdettavia pelaajia? Ketä siellä on? Lampert on kanadalainen. Mitä ihmettä? Mitä jengi selittää? Siis mä sanoin itse joskus niinku aika tyhmiä juttuja, mutta jengi on enemmän pihalla kuin minä. Hetkinen. Chicago haluaa luopua Pate-Laineesta. Mehän saatiin Pate-Laineen. Pate-Lainehan oli viime kaudella meidän ykköspistemies ennen kuin me vaihdettiin se Teräväisen ja Frondelin ja Siis herran jestas, mehän saatais Pate takaisin. Joo, ei huono. Mä etin kyllä tällä hetkellä niitä vasempia pakkeja, mutta toi Pate oli aika kiinnostava. Mirolla on no move clause ja sillä on muutenkin liian iso vaihtoarvo, niin ei onnistu. Joo, Pate-Laine väkkiä. Siinähän on aika kova. Siis mä saisin Lehkosenkin takas Torontosta. Siis me voitais kyllä rakentaa oikeasti kilpailukykyinen jengi nyt. Siis ihan tosissaan. Me tarvittais vaan joku pakki. Mä saisin Lehkosen paluumuuttajana takaisin. Me vaihtiin viime vuonna takaisin ja mä saisin Pate-Laineen. Ovi ja Pate samaa YVC. Onko 2 sniperiä? Siis ei huono. Pate-Laine. Edelleen mulla on 2 ihan samaa prospektia. Björkki ja Cherenko. Varattiin 2-6 molemmat ekalla rundilla. Pelin rakentajia top 6 potentiaalilla molemmat. Björkki on vaan edellä kehityksessä. Niin me annetaan Cherenko tähän Patrick Laineeseen. Siis tää voi mennä suoraan läpi. Vaihto hylätty. Mun ei paljon tarvii lisää tohon noin. Ei paljon tarvii lisää. Tohon noin 3. kierroksen varaus. Hylätty. No saatte 2. Mulla on joku 5 kakkosta. Saatte ton huonoimman 2. Okei, mä luulen, että ei hyväksy totakaan, mutta ei oo kyllä paljosta kiinni. Mä heitän 6 tohon päälle. 2, 6 ja Cherenko. Saatte vielä 5. Siis miettii, mitä mä sain Patesta oikeasti Frondelin ja Teräväisen. Totta kai mä annoin muutakin siihen tradeen, mutta se, että mä saisin sen näin halvalla takaisin, niin mähän olisin niinku ryöstänyt käytännössä. No, mä annan 3, ne ei haluu. 2, 3, Cherenko, Laine. Miten tää kauppa houkuttelevammaksi? Miten mä teen tän, Chicago houkuttelevammaksi? Mun mielestä mä annoin aika hyvin teille, kyllä. Jos nyt ollaan niinku rehellisiä. Saatte jonkun turha prospektin vielä tästä näin. Kakku tämmönen. Iso seteli. Oh my god, Late. Iso kiitos 10 eurosta. Hei, penkin top 6 hyökkääjä, 18-vuotias sentteri. Mulla on niin paljon näitä sentteriprospekteja, että mä oon valmis antaa ton penkin. Mä otan täältä Chicagosta jonkun jätteen takaisin, niin ne vois kyllä sit hyväksyä diilin. Oisko näillä muuten vasempia pakkeja Euroopasta jopa? No Levyshonovi, no mut se on OP joo. Korsinski. Ei vitsi. Lähetääks hieroo oikeesti? Kevin Korsinski. Top 4 pakki. Ei kun niin se oli kanadalainen. Vitsi, eihän se ollut. Miksi mä luulin, että se oli eurooppalainen? Onpa mä seteli kyllä välillä. Oliko Vlasikkikin kanadalainen? Se oli jenkki. Saakeli. Okei, no mut sitten ei mietitä sitä. No, mä annan 2 kakkosta ja Cherenko Pate. Se on mun mielestä aika hyvä diili. Mä annan ensi vuoden 2, koska mä haluan enemmän. Ensi vuoden 2 ja tämän vuoden 3. Mun ensi vuoden 2 oli enemmän vaihtoarvoa itse asiassa. No niin, no se meni läpi. Okei, mun ei tarvinnut ottaa 2 kakkosta. Noin, hei, Pate-Laine is back. Toi on tosi hyvä. Nyt jos me saatais se Lehkonen sieltä, Lehkonen takas Torontosta ja sit me saatais toi vasen pakki, niin pullat on oikeasti aika hyvin uunissa. Periaatteessa toi mun vuoden rebuildi, minkä mä tein viime kaudella, saattaa riittää nyt tähän näin. Kun mulla ei ole tosiaan tämän vuoden 1, niin mä tykkään, että me voidaan yrittää pärjätä. Ja meillä on näin paljon jo eliittipelaajia, niin, ja meillä on joku 1 000 000 kakkosta. Mä voin niillä kakkosrundin pikeilläkin saada jotain hyvin. Meillä on tarpeeksi prospekteja nyt. Tää on todella loistava tilanne. Jos mä tähän näin, meillä jää esimerkiksi Erik Haula kokoonpanosta yli, niin me annetaan Lehkoseen vaikka niinku Haula. Ja mä luulen, että Lehkosella nyt ei ole ihan kauheasti vaihtoarvoa. Meillä on edelleen näitä oikeat pakkeja ihan sikana.
top 4 pakki, 18. En mä kyllä top 4 pakkia anna tosta, mutta otetaan penkini. No ette itse asiassa saakaan. Mitä jos se kehittyy? Mä annan mieluummin, haluatteko te näitä varausvuoroja? Saatte 3. 3 ja haula Lehkosesta. Vaihto hylätty. No kyllä mä nyt Arsista 1 2. Saatte ton huonoimman 2. Sekin on hylätty. Okei, no ei voida kyllä kaukana olla enää. Mä heitän teille ensi vuoden 6 vaikka. Haula 2 6 Lehkosesta ei mene läpi. Saatte haula 2 6 ja mites toi 4? Ei sekään mene läpi. No mulla on tällä vuodella 3 3. Hyvä on. Saatte 2 ja 3. Miten ne ei hyväksy tätä tradea? Okei, mielenkiintoista. Ne haluu luopua Lehkosesta, mutta ne ei halua niinku 2 ja 3. No, mulla on näitä sentteriprospekteja, niin ne saa tämän Benakin sitten. Eli tää Benak 72 overall top 6 potentiaali 20-vuotias. Haula, Benak 3. Se menee läpi. Noniin. Ja Arsi Lehkonen is back. Ei huono. Ei yhtään huono nyt. Hei, mehän saadaan tästä playoff-joukkue pikkuhiljaa. Nyt ainoa, mitä me tarvitaan, on tällä hetkellä oikeasti semikilpailukykyiseen jengiin, on se vasen pakki. Ja kun me saadaan se vasen pakki, niin mä sanoisin, että sillä me voidaan päästä oikeasti yllättävän pitkälle. Etitäs eurooppalainen vasen pakki. Niko Mikkola, 31-vuotias 5 milli cap hitti. 6 vuotta. Olisi iso diili, kokemusta. Se ei olisi ehkä, pidetään Mikkola mielessä, se ei ole ehkä niin nuori pakki, mitä mä etin tuohon rooliin, mutta se olisi aika hyvä kyllä. Eli puolustajat, ja tosiaan eurooppalaisia etitään. Eli jos te bongaatte jonkun, niin sanokaa heti chatissa, niin, koska mä katson nää tosi nopeasti, niin mulla saattaa mennä jotain ohi. Fehervari. Oliks Fehervari saatavilla? Se pelaa Capitalsissa, eikö niin? Fehervari. Eikö pelaa aina? Missä pelaa Fehervari? Oliks mä jossain... Fehervari on slovakki. Missä te näette Fehervari? Sanokaa. Niin se pelasi täällä... Niin. Joo, kyllä. Mutta kyllä mä mieluummin halusin Mikkolan kuin Fehervarin. Käytännössä sama vaihtoarvo. Mikkolalla on millin pienempi diili. Niin ei huono. Fehervari, tai toi Mikkola mun mielestä olisi aika hyvä. Kunhan ei pelaa niin kuin pelasi Suomella Four Nationsissa, niin olisi pullat hyvin uunissa. Mä oon nyt rakentanut vähän niin kuin miksin tämmöisestä. Mulla tulee samoin paluumuuttajia takas viime kaudesta, ja tähän päälle nyt ollaan saatu prospekteja. Mähän on kusettanut vihun GM:iä ihan täysin. Pieniemi, hetkinen. Miten Emil Pieniemi on 84 overall, vasen pakki, näin pienellä vaihtoarvolla ja 22-vuotiaana? Siis tämähän on aivan stiili. Mitä te haluatte Pieniemistä? Jiricek ja 3. Olli Määttä 2 ja 3. No mitä? Olli Määttä 3 ja 3. Mikael Backlund 3 ja 3 Pieniemestä. Siis nää on ihan stiilejä nää. Kauvosaari 3 ja 3. Backlund 3. Siis aivan uskomaton. No kyllä me periaatteessa tarvitaan Määttää tähän näin. Mitäs tää Kauvosaari? Kuka säijä tää oli? Kauvosaari 3 ja 3. Kimmo Kauvosaari, 20-vuotias maalitykki, top 6 potentiaali sentteri. Edelleen meillä on Stutzle ja Frondel tulevaisuuden sentterit. Me ei tarvita lisää näitä. Ei tarvita. 3 ja 4 me voidaan vaan free agencysta hommaa sentteri. Me ei tarvita lisää senttereitä. Tää on hyvä, tää on loistava trade meillä. Ja näin. Pieniemi on joukkueessa. Come on chatti. Nyt on hyvä. Mitä mieltä GM Taavepään moveista tähän asti? Pieniemi, Anderson, Jiricek, Määttä, Gilson ja Aho olisi. Se on aika hyvä. Mä heitän vielä Cody Ceesiin pois, niin sit me mennään pelaa seuraavaa kautta. Tai Ceesi voi jäädä tonne scratchiin, koska se pitää meidän palkkakaton itse asiassa ylhäällä. Näin. Eli suosittelemat kentät ja hei, mä luulen, että me ollaan valmiit lähteä kuule ensi kautta. Nyt pitää vaan miettiä uudestaan nämä kentät just, että mitä me halutaan. Joo, Nykvisti. Tää on hyvä, että meillä on jotain Nykvistiä ja Ceesiä täällä Scratchissa silleen, just palkkakattoa varten. Eli 2, pitäisikö Pate heittää 3?
Mä haluaisin melkein Lambertille antaa kyllä. Mutta Lambertin rooli on vielä reservihyökkäjä. Se ei ole valmiina itse asiassa top 6 rooli. Et se voi olla hyvä tuossa top 9, jos mä annan sen tohon noin. Söderblom, Lehkonen. No, kun mä mietin. Lehkonen, Lambert, Ovechkin kuulostaa itse asiassa aika hyvältä kentältä. Ja se saa +3. Eli jos Pate Laine pelaa 2. Rämmerin ja Frondelin kanssa, sitten, eikö nyt 1 puuttuu joku? Oliko tuolla Ovechkin alun perin mulla tuolla 1? Ovechkin, Stutses, Vestnikovi ja sitten, onko nämä itse asiassa kemiaiden osalta näin paremmat? Ei oo. Joo. Ja sitten Lambert, Lehkonen ja, anna kun mä mietin, Söderblumi tohon noin. Mut sitten ei saa pluskemiaa. Backlund sais pluskemiaa tossa noin. No, Lehkonen toiseen laitaan, Backlund keskelle, Lambert tohon. Aika kivat ketjut jopa. Mä tykkään tästä. Sitten neloskenttä voi olla semmonen, edelleen näitä, me ei tarvita näitä armioita tänne. Olisiko täällä Joel Kiviranta ja Heineman? Vähän nuorempaa äijää. Näin. Ja Söderblumi. Mutta nämä on kaikki laitureita. Okei, toi on huono. Me tarvitaan siis 4. sentteri. No oisko se kokenut tota? Meillä ei muuten 4. sentteriä. Mitäs me fiksataan tää tilanne? Backlundi kyllä periaatteessa olisi hyvä 4. sentteri. Kun Lamberttihan osasi pelaa tossa. Niin sit mä unohdan ton pluskemia, mä heitän Söderblumin 2. ja sitten mä heitän Backlund, Nyqvisti tai Kiviranta ja sit Heineman. Näin mä saan ne pelaajat kokoonpanoa, ketä mä haluunkin. Näin. Ja sit pakkipari on Määttä Anderson +2, Pieniemi Jiricek +3. Aho ja sit Siisin tilalle toi Gilsoni, meidän prospektipakki. Niin katsotaan saako se plussaa. Sekin saa +2. Come on! Ja me ollaan valmiita lähteä seuraavaan kauteen. Mitä chatti sanoo? Kuinka monta peliä tää joukkue voi voittaa? Mitäs luulette? Mä luulen, että tällä joukkueella on ihan täydet chanssit taistella pudotuspelipaikasta. Muistakaa, että meillä on vielä Andrei Vasilevski maalissa. Ei huono. Ei huono. Me ollaan ennalta aikatauluun, mä sanoisin, 3. kaudella. Nyt simuloidaan nyt mennään kauden alkuun. Annetaan vielä joukkueelle noi kapteenistot. Rämmers, Vesnikov ja Andersen kapteeni. Ei missään nimessä. Joukkueella ei ole missään vaiheessa ollut kapteenia, enkä mä näe, että tässäkään on semmoista selkeätä liideriä joukkueelle. Mä haluaisin, että pitäisikö antaa, hei, mä annan Frondelille nyt ison rooli. Anton Frondel saattaa joukkueen tulevaisuus. Susta tulee kapteeni. Samalla lailla kun Landeskog nimettiin nuorena, niin me nimetään ruotsalainen ykkössentteri tuohon kapteeniksi saman tien. Ja sitten me laitetaan kokemusta. Anderson on täällä pitkään ollut alusta asti, niin annetaan se ja oisko, en mä tiedä, että olisi Vesnikovi. Ja annetaan Tim Stutzlelle suoraan. Se tulee kuitenkin pitkään olemaan jengissä, niin annetaan se A-rinta. Noniin. Katsotaan, mitä chatti sanoo. 54 voittoa, 44-45. Simuloidaan runkosarja. Mä laitan teille kyselyn. Mä oon todella tyytyväinen, miltä tää joukkue nyt näyttää. Jos mulla olisi näytetty tää jengi tämän sarjan alussa ja sanottu, että tämmönen jengi on askissa, niin mä olisin todella tyytyväinen. Kauden tavoite. Katsotaan, mitä Patrick Roy. Kun katsotaan kokoonpanoa paperilla, on joitakin ongelmia selvitettävänä. Mutta tämä joukko on tarpeeksi hyvä kilpailemaan pudotuspelipaikasta. Hyväksy. Mä olisin tyytyväinen pudotuspelipaikka. Just näin. Lopetetaan toi keskustelu tosta. Loistavaa. Hyvää settiä. Ja nyt kysytään teidän mielipidettä. Startapol. Päästäänkö pudotuspeleihin? Kysymysmerkki. Joo vai ei? Noniin, siellä on chatissa kysely. Voitte äänestää. Palkkakaton noudattaminen. Kauden alussa joukkueiden noudattava palkkakattoa. Okei, katsotaan nyt vielä toi, että ollaanko me varmasti sen palkkakaton alle. Tai sen minimirajan yli. Koska sitten kaikkien meidän pelaajien palkka nousee, jos me ollaan sen alle. Niin katsotaan nyt. Meillä on palkkakatto, me ei olla minimiraja alle. Ei saakeli. Okei, sitten me tehdään sama juttu kuin viime kaudella. Me otetaan vapaista pelaajista. Joku saa nyt elämänsä diilin täältä näin. Olisiko joku pulju tai joku? Ei voida hakea suomalaisia pelaajia erikseen. Me annetaan jollekin joku 10 miljoonaa vaan sitä varten, että se tulee niinku, se saa kausikorttipaikan 10 miljoonalla. Mä otan vaikka tosta Kokkosen.
Näin. Sopimustyyppi yhden suuntainen ja mä tarjoan sulle semmonen tarjoan sulle semmonen kymppibilli. Pulju. Ai, onko easy time? Onko easy time? Easy time. Easy time. Easy time. Mä voin etsiä, jos mä löydän puljun nopeasti. It is. Puljuhan on oikea laitahyökkäjä. Katsotaan näekö mä puljun täällä. Se voi olla, että pulju ei löydy täältä, mutta eihän tästä tiedä. Tiedä sitten oikein. Pulju. Mikäs se pulju overallees on? En mä nyt tiedä, jaksaanko mä käyttää aikaa siihen puljuun. Mä tiedän, että chatti haluaa nähdä, mäkin haluan nähdä puljun jengissä, mutta jos me ei löydetä sitä, niin... Etsitään itse asiassa nimeltä. Nimeltä me voidaan löytää se. Eli mennään P:hen. Ja luetaan chattia sillä aikaa. Hei, 70% chatista on sitä mieltä, että me päästään pudotuspeleihin. Ei huono. Ja mä oon itse aika samaa mieltä. Mä tiedän, että tää on mun rakentama jengi, mutta ollaan hyvässä tilanteessa. Ja mietitään, että lähdettiin kuitenkin laajennusdraftista 2 kautta sitten. Tää on meidän 3. kausi. Ja voidaan pelata vain eurooppalaisilla pelaajilla. Niin yllättävän hyvä joukkue on kyllä jalkeilla. Vaikka itse sanonkin. Väliinputoaja. Voidaan olla väliinputoaja. Siis se on ihan mahdollista, mutta samaan aikaan tällä joukkueella on mahdollista, niin tehdään jotain hienoakin. Että katsotaan, mitä tapahtuu. Okei, otetaan toi äänestysveke. Hyvää settiä. Hei, EAN pitäisi laittaa joku niinku haku tähän erikseen. Kattokaa, kuinka vaikea tää on. Nyt päästiin vasta P. P-A-P-U-P-U-P-U-P-U-P-U. Ei oo. Kato, turhaa haettiin Pulujärveen, se ei olisi ollut paikalla. Alright. Ei mitään, sit me annetaan alun perin meidän suunnitelmalle, eli. Missä se nyt on? Kokkonen. Noniin. Kokkonen saa tosiaan 10 milliä siitä, että se istuu vaan tuolla Scratchissa ja me päästään minimipalkkakattoraja yli täksi kaudeksi. Näin. Mitenkö jos IRL NHL joku tekisi joskus näin? Miksei tekisi? Toisaalta, jos NHL-joukkue tekisi näin, niin sitten ne käyttää vaan niin kuin free agencyssä johonkin ennäs parempaan pelaajaan. Kokkonen hyväksyy tarjouksen. No yllättävää. En olisi ikinä uskonut, että hyväksy. Heitetään vaikka... Kokkosta ei voi heittää. Ketä meillä jää? Nyqvist voi mennä tonne alakertaan. Näin. Yes. Näin. Sitten vielä ennen kuin ruvetaan simuloimaan NHL-kautta, niin mä laitan AHL:stä suosittelemat ketjut näin. Ja mä annan kyllä ehdottomasti Vikko Björkille toi ykköskentän rooli. Heitään Nyqvist toi ykköseen kanssa, niin toi Boss Björk Nyqvist voi tehdä aika hyvää tehoa tuolla AHL:ssä. Ja Kumpulainen kakkosen keskellä, se oli ihan potentiaalinen. Näin. Näetkö Eki, että Espoon kultapaidat oli tullut peliin? Jep, nättiä. Pelas huttia vielä, niin ne olisi siellä. Mutta sitten lähtee. Mennään tuohon tammikuun alkuun ja katsotaan, mitä tapahtuu. Suuri osa chatista oli sitä mieltä, että tällä joukkueella riittäisi pudotuspeleihin, mutta katsotaan. Harjoituskaudella 3 voittoa, 5 häviöitä. Ei ollut paras harjoituskausi, mutta harjoituskausi ei vielä kauheasti kerro. Meillähän ei ole sitä meidän ykköstä tälle kaudelle, mutta meillä on joku, mitä meillä oli, 4 kakkosta saattoi olla. Eli meillä on silti hyvä drafti tulossa. Tai meillä on niinku mahdollisuuksia saada paljon prospekteja tämän vuoden draftista, mutta tää on vähän niinku tämmönen ilmainen chanssi nyt pärjätä. Ehkä vähän ennen aikataulua jopa. Mutta 2 ekasta 5 pelistä 2 voittoa ei ole mikään paras mahdollinen. No fucking goals against anymore. Defend. Bring something on the table. Ai, huonolta näyttää. Joo, 4, 6 ja 1. Ei oo... Ehkä tää joukkue ei ollut niin hyvä, mitä mä ajattelin, mutta me ollaan vasta alkukaudessa vielä. 5, 8 ja 1. Mä tein heti semmosen muutoksen, että mä muokkaan vähän ketjuja. Ei nimittäin ollut mikään paras alkukausi. Katsotaan nopeasti ekojen pelien perusteella niin vähän tilastoja ja ketkä suorittaa ja missä kentissä on tällä hetkellä ongelma. Ei oikein mikään kenttä pelaa kauhean hyvin. Svesnikov, Stutzle, ykköspistemiehet. Joo, katsotaan niinku ketkä niin sanotusti läkkää täällä. Että Anderson, Pieniemi, joo.
Ne on -10, -11. Ykköspari ei ole hyvä. Backlund on -9, Rammer -4. Ja sitten tehdään pieniä muutoksia. Haisee aika pahasti floppikausi. No, mutta edelleen, me ollaan ennalta aikataulua. Siis tää joukkue näyttää jo nyt tosi hyvältä ja meidän tulevaisuus on ihan törkeen kirkas. Meidän jengi vaan paranee ja paranee tästä vuosivuodet. Meillä on tarvittavat prospektit tulevaisuudelle. Vasempia pakkeja me tarvittaisiin kyllä edelleen enemmän, mutta muuten meillä on käytännössä joka pelipaikka niin aika hyvin jiirissä. Mä Olli Määtä ykköspariin, katsotaan jos se muuttaa meininkiä mitenkään. Ja sit mä ykköskenttääkin pitää jotenkin muuttaa. Jos mä laitan tuon Patelaineen tuohon ykköseen. Ja sitten tää Ovechkin, Lambertti, Lehkonen kenttä saa +3 kakkosessa. Mua kiinnostaa kokeilla tota. Eli jos mä laitan Söderblomin, Frondeli ja Rämmerin kakkosen. Vähän erilaista. Mennään tällä. Pieniä muutoksia. Niin totta, en säätänyt YVitä. Mut hei, kattokaa, meidän YV on liigan 3. paras. Et meidän ei tarvi kyllä koskea siihen edes. Meidän AV on kyllä 25 huonoa. Et jos se pysyy yhtä huonona, niin sit AV pitää kyllä muuttaa. Mä en tiedä, onko meillä mitään tykki AV-pelaajia tässä jengissä, että sekin totta kai vaikuttaa. Meillä on mun mielestä ihan tarpeeksi korkean overallin prospekteja. Tai semmosia tulevaisuuden. Meillä on tuossa niin paljon niitä top 6 tuolta pohjalta ja eliittipakki on tulossa 18-vuotiaasta. Ja mitäs siellä nyt on? Kyllä, ja niin paljon on palkkakatossa tilaa, että on auki. Me ei tarvita kuin joku yksi eurooppalainen stara kanssa free agency. Tai ihan sama kuka eurooppalainen stara yhtäkkiä sanoo joukkueelle. Ja Barkov sanoo, että haluaa lähteä Floridasta, niin me ollaan heti valmiit iskeä siihen. Tutko Espoon peliin? Mä itse asiassa tiedän. Ei oo pläneis tulla, mutta voisin periaatteessa. 16, 15 ja 1. Jotkut puhut chatissa välinputoja jengistä. Tää saattaa olla ehkä. Kaikkea mäkin olen nähnyt. En mä tämmöstä laumaa kyllä on nähnyt. Tää saattaa kyllä olla just sitä, täytyy sanoa. Mutta viime aikoina on mennyt pelit vähän paremmin. Me ollaan kokoonpanomuutosten jälkeen, niin. Voitetaan enemmän pelejä ja me lähestytään sitä pudotuspelipaikkaa. Loppujen lopuksi. 21, 17 ja 3. Yritetään nyt kaikkemme, että tää joukkue se sais kas hyvää moraaliboostia meidän pelaajat, jos me päästäisiin sinne pudotuspeleihin. Me oltiin tällä hetkellä, me ollaan 7 pistettä pudotuspelipaikkaa perässä. Nyt oli 6 ottelun Joo, nyt tuli pahasti tukkaa. Meillä näytti todella hyvältä, mutta sitten me hävittiin joku 7-8 peliä peräkkäin. Ai. Oli pahaan paikkaan toi häviöputki. Alright, mutta katsotaan. Meillä on erikoistilanteet hyvää, YV ja AV 11-12. Me ei tehdä maaleja. Meidän päästettyjen maalien keskiarvo on liigan paremmalla puolella 14, mutta tehtyjen maalien keskiarvossa me ollaan hännillä. Mennään katsoa tilastoja. Teivo Teräväinen, kun oli tässä jengissä, niin Frondel, Stutzle, Svesnikovi. Joo, tasaisesti tekee joukkueet tulosta, mutta ei ole mitään semmosia ykköstaroja. Ovechkin on ollut aivan farssi -14. Katsotaan meidän puolustajia, onko siellä päin Siellä päin ollut. Anderson 27 pistettä, -13, Pieniemi -12. Pieniemi ei ole kyllä ollut hyvä haku tähän näin. Maalivahdit, Vasilevski 9. Meidän veskarit on pelannut superhyvin. Okei, eli veskarit on duunannut loistavasti. Esitätkö vai ootko näin pihalla? Mitä helvettiä? Miksi mä olisin pihalla? Mä oon siis, mun mielestä ollaan tosi hyvin vedetty tää franchise. En mä tiedä, mitä chatti on mieltä, mutta niin kun laajennusdraftista lähettiin. Tiedättekö kuinka vaikeaa se on laajennusdraftista vielä vain eurooppalaisilla pelaajilla lähteä rakentamaan voittavaa niin kuin organisaatio? Mä oon ollut ihan tyytyväinen mun muuveihin. Täällä oli Sadorovi, jos me haluttais muuten vasempaa pakkia. Mä kattelen, että jos markkinoilla olisi joukkuetta auttavia pelaajia tällä hetkellä. Täällä on, pakisto on ehkä ongelma, mutta samaan aikaan niin me ei olla päästetty niin paljon maaleja, mutta me ei ole tehty maaleja. Eli periaatteessa hyökkäys on meidän ongelma käytännössä. Ansei Kopitar. Jos me halutaan nyt tehdä se playoff-pusku, kautta on puolet jäljellä, niin se ei ole mikään mahdoton idea ottaa tosta joku Ansei Kopitar, jos sen saisi halvalla. Mä en olisi liikaa siitä valmis maksamaan, mutta pienellä hinnalla niin pystyisin. Mua vähän kiinnostaisi toi Kopitari tossa noin. Meillä on kuitenkin sitä palkkakattoa, että meillä on varaa ottaa vuodekseen.
Hei, älä Antonio spämmä. En tiedä, onko menossa vielä. No idea. Sitten Joo, ei täällä oikein ollut muita kuin tää kopitari. Mutta katsotaan kopitarin vaihtoarvoa. Nyt tää menee vähän tähän, että me otetaan taas näitä vanhoja pelaajia, mutta jos me saatais niinku halvalla, niin sit mä olisin valmis. Katsotaan se kopitarin vaihtoarvo ennen kuin me lähden, että onko se liian korkea. Niin no, ei se kyllä korkea ole. Se on tommonen niinku semipuolikas. Mä en oo mun prospekteista. Mä oon antanut vähän niinku prospekteja pois, kenestä mä olin jo valmiit luopua. Kyllä mä haluan pitää nämä muut. Meillä on kato näin paljon. Top 6 prospekti, top 6, top 6, top 4, top 4. Meillä on tosi paljon tulossa noita. Meillä ei ole mitään hätää. Meillä on esimerkiksi 2 niitä eliitti-veskari-prospekteja. Eli mä voisin antaa vaikka jommankumman näistä kopitariin ihan mielellään, koska meillä on näitä 2. Ja nämä oli molemmat mun mielestä vielä. Niin. Mun mielestä molemmat oli Jenkeistä tai niinku Pohjois-Amerikasta. Los Angeles alittaisi palkkakaton vähimmäissumman. Okei, te saatte siihen tohon päälle vielä jonkun mun pelaajan, koska mulla on muutama tommonen isopalkkainen pelaaja, jolla ei ole niin paljon käyttöä. Esimerkiksi Gustav Nyqvist olisi hyvä semmonen. Ne on vieläkin vähittäissumma, eli ne tarvii vielä isomman palkan tohon. Tää voi kyllä olla, että nämä palkat ei nyt, näitä palkkoja ei saada osumaan tässä tilanteessa. Valitettavasti. Backlundhan oli 4 sentteri, jos mä laittaisin sen. Joo, me ei saada tuota Kingsia ton vähimmäissumman yli. Jos mä annan sen Nyqvistin vielä tähän, sit mä voisin laittaa AHL:stä ton Kumpulaisen. Voisin laittaa NHL-rosteri. Niin, Ovechkin oli kyllä pelannut aika huonosti. Ootte ihan oikeassa. Niin, pitäisikö se Ovi heittää takas tähän? Se oli kuitenkin ollut joku -14. Ei saakeli, se on 41-vuotias. 41-vuotiaskin vielä. Okei, mä katon täältä. Haluan luopua. Kukas tää ei? Oskar Sundqvisti. Sillä on vähän vaihtoarvoakin. 82 overall. Mutta jos ne haluaa luopua siitä, niin miksi mä en ottaisi sitä toisaalta? Kokeillaan ottaa toi Sundqvist, Kopitar, Ogoni. No joo, ei me saada sitä. Ehkä siihen Ovechkin, niin mä voin heittää tän niinku flippinä. Se nyt on viimeinen, mitä mä kokeilen. Joo, no Ovechkin ja Agoni Kopitari. Noniin, no se menee läpi. Okei. No hei. En tiedä, mä annoin ton yhden eliittipotentiaaliveskariin. Ehkä liikaa, mutta toisaalta Ovechkin oli ollut jätettä, niin tää voi olla hyväkin tälle joukkueelle. Kiitos eliittikontentista. Kiitos paljon, Luse, ja kiitos paljon 2 eurosta. Hei, Kopitar Liner... Mitä? Oliko ihan hullu trade? Koska ainakin kemioiden pohjalta niin oli aika kiva jopa. Nyt mä tarvisin Okei. Hei, nyt vaan se Kumpulainen tohon 4 sentteriksi, niin ei huono. Ei yhtään huono. Mutta ei noi pluskemiat ole ennenkään kauheasti vaikuttanut, mutta katsotaan. Pitkään on kautta jäljellä. Me oltiin alle 10 pistettä pudotuspelipaikasta, että se on ihan mahdollinen. Heitetään tosta toi Aho tonne, ja sitten täältä tulee Kumpulainen ottaa se 4 sentterin paikka. Nyt saa itkeä, nyt saa huutaa. Hanki se Tage Thompson Buffalosta. Oli pudonnut 83 overallia. Hetkinen. Hanki Tagella Edvinson Detroitista. Niin, no ei, niin. Mahdollista. Niin, että sä meinaat, että me hommattais Tage Buffalosta ja yritettäisiin sitä sit flippaa johonkin toiseen. No joo, ei huono. Mun 4-kenttä saanut plus-miinuksen -2, mutta ehkä me ei välitä siitä. Mä sanoisin, että Heinemann ja Söderblom oli mun potentiaalisimmat tohon noin. Ei oo huono toi. Kokeillaan. Mä tykkään tosta ideasta, minkä sä heitit. Eli mä heitän tähän näin
Buffalo Sabres. Katsotaan, mitä ne vaatisi Tage Thompsonista. Mutta sitten meidän pitäisi Tage heti siirtää eteenpäin. Silloin no move clause. Niin me saatais Tage. Ketä ne haluu Tagesta? No ne haluu aika paljon Tagesta. Vaikka se on 83, niin silloin vaihtoarvoa vielä. Kattokaa nyt. Ne haluu ykkösen, Patelaineen 2 ja 2, Svesnikovin 2 ja 3. Ei. Kyllä mä sanoin, että Tagen vaihtoarvo on silti liikaa. Kyllä mä menen tällä kokoonpanolla eteenpäin. Mä niinku suht halvalla nyt vaihoin Ovechkinin Kopitariin. Mä annoin vaan se eliittiveskarin, joka oli aika pieni overalli. Niin katsotaan, jos Kopitar auttaa tätä joukkuetta. En mä anna ykköstä Tageen, koska mun pitäisi muutenkin sit flippaa se Tage, että saaks mä sieltä sit saman verran takaisin, että sekin on sit toinen kysymys. Uudella joukkueella heti 3 voittoa putkeen, hei. Ehkä me rakennettiin jotain hyvää. 4 voittoa putkeen heti. Hetkinen! Big boys need to be big boys. Big boys need to be big boys. Nytkö lähtee? 5 voittoa, 1 häviö tällä uudella kokoonpanolla. Vaatiko se vaan yhden Ansei Kopitarin? Nyt mua harvittaa toi häviöputki äsken. Mutta toisaalta ilman tota häviöputkea eihän me oltais tehty tota tradea. Me ollaan vaan 3 pistettä pudotuspelipaikasta ja voittoa tulee joka paikasta. Hei, nyt on joukkueen mintissä. Nyt on joukkue iskussa. Me tullaan taistelemaan kyllä tässä playoff-paikassa. Tosiaan meillä ei ole meidän ykköstä, niin kyllä me loppuun asti nyt yritetään. Me ollaan vähän kaukana siitä. Ja nyt me ollaan taas 3 ottelua hävitty putkeen. Vitsi, tää on epätasainen jengi. Ja 4 ottelua. Mitkä nämä häviöputket on? Ei jumalauta. No niin hei, äijät, peliä nyt sai. Joo, viimeinen vaihtopäivä. Vitsi, oli hyvä putki treideen jälkeen ja sit tuli. Ikävää. Just ennen trade deadlinea hävittiin vaikka kuinka monta peliä. Surullista. Ketäs täällä olis vaihdettavissa pelaajissa? Hampus Lindholmi. Sadorovi. 32-vuotias. Sadorov voisi olla. Mehän tarvitaan niitä vasempia pakkeja, niin ei välttämättä olisi niinku huono haku tohon noin. Vasen pakki oli se isoin osa, mitä tää joukkue niin loppujen lopuksi tarvii. Sadorov silläkin on... Sillä ei varmaan ihan hirveästi ole tuota vaihtoarvoakaan nimittäin. Se oli kuitenkin 84. Katsotaan kuinka alas se vaihtoarvo menee. Kato, tosi pieni vaihtoarvo. Mä luulen, että me voitais Sadorov saada ihan vaan jollain pikillä. Mä en mun kakkosia anna, koska mä sanoin, että nämä 5 kakkosta me voidaan vääntää johonkin hyvään prospektiin. Mutta ehkä nämä 4 ja 5 niin kun nämä pikit niin on vähän turhempia. Jos mä annan ensi vuodelta 3, sit mä annan tämän vuoden 4. Älkää nyt tulko tähän leikkimään yhtään. 4 ja ensi vuoden 3. Tohon noin. Vaihto hylätty. Okei, mutta mä luulen, että me ollaan niinku aika lähellä. Mä kokoon mun jämäpikeistä tämmönen 4, 3, 7 Saduroviin. Mä voin heittää tohon jonkun. Meillähän on nykykokoonpanossa joku pakki, niin mä voin senkin heittää tohon päälle vielä. Saatte tämä. Eiks Aho ollut? Ketä meillä oli vasempia pakkeja? En mä edes muista. Oliko meillä toi Pieniemi, Määttä? Kuka muu? En mä tiedä. Saatte vaikka Haakanan tästä näin. No joo, no se meni läpi. Mä annoin periaatteessa kasan paskaa, kasan kiekkoja ja mä sain Sadorov. Et toi oli aika hyvä. Noniin, noilla muveilla mennään. Meidän hyökkäyshän oli nyt paperilla niinku suht hyvä. Eli siinä oli movit trade deadlineilla. Ja katsotaan nyt Pieniemi, ei Pieniemi. Mitä? Pieniniemi. Pieniniemi. Okei, noniin. Tänään on muuten, täytyy sanoa hei, aika löysä GM. Nimittäin ei oo puvun takkia, ei oo kauluspaita, on tämmönen lomapaita. Onko tullut jo ennalta niinku lomaille tänne näin? Ei saakeli. Alright, Lampert, Armia ja... Hei, nyt joku puuttuu tosta. Kuka tosta puuttuu? Eiks tää 3. kenttä ollut plus kemialla viimeksi? Vai muistaaks mä ihan väärin? Nyt ei 3. kenttä saa enää samanlaista plussaa jostain syystä kuin tossa aikaisemmin. On tullut rennolla otteella. Näkyykö kentällä? Ei saakeli. Alright.
Mutta tolla me saatiin se voittoputki ja Shadow of Andersoni. No katsotaan, siis nyt meidän pakistokaan ei näytä enää niin huonolta. Jilssonkin kehittyy hyvää tahtia. Annetaan Jilssonille kakkosparin rooli. Olisiko jopa ykkösparin rooli? Sadorovi ja Jilsson. No ei, kyllä toi on parempi toi Anderssoni tossa. Noniin, hei, viimeinen playoff-pusku nyt tällä joukkueella. Mä sanoin, että paperiltaan joukkue näyttää ihan tarpeeksi hyvältä pääsee playoffeihin, varsinkin kun meillä on toi vasipöntössä. Katsotaan toi sarjataulukko tällä hetkellä, että mikä meillä on niinku tilanne. Vegas on viimeisellä playoff-paikalla wildcard-spotilla 73 pistettä. Me ollaan 8 pistettä jäljessä. Eli kova pitää loppukaus olla. Kyllähän me kaukana ollaan nyt. Ollaan rehellisiä. Katsotaan muuten koko länsi, että kuinka kaukana me ollaan. Meillähän on Vegasista alivuokrattu halli, sen takia me ollaan lännen konferenssissa. Dallas 73 pistettä. Niin, no me ollaan se 8 pistettä. Kova tasoinen on länsi. Ei täällä niinku helpolla pääse. Kopitar, Stutzle, Frondeli. Joukkue on pelannut niinku tasaisesti. Pelannut nyt paremmin viime aikoina. Tää Anderson on ollut aika huono. Lehkonenkin -11. Kyllä. Ja sitten on Vasilevski. No veskarit on ollut hyviä. Molemmilla 91,5. Okei, hei. Mä tiedän, että nyt näyttää huonolta, mutta pitää uskoa. Meidän on hyökättävä, eikä vaan saatana odotettava. Milloin se on seuraava maali? Noniin, sitten. Loppukauden pusku. Voittoi tarvitaan. Meidän pitää käytännössä voittaa 15 näistä 20 pelistä. Siis aika lailla niinku vähintään. Joo, ja me hävittiin ekasta 3 pelistä 2 tällä uudella joukkueella. Kyllä mä nyt sanon, että kyllä tästä tuli väliinputojen jengi tällä kaudella. Sääli. Mä olisin halunnut ne ekat playoffit tällä kaudella. Mutta joukkueen tulevaisuus on edelleen valossa. Junnut kasvaa koko aika. Meillä on palkkakatossa ihan jumalattomasti tilaa. Se pitää vaan käyttää fiksusti. Ei huono. Ei huono näytä tulevaisuus, mutta tää nyt näyttää siltä, että 3. kausi Europe Big Boysilla ei tääkään pääty pudotuspeleihin, ellei me nyt oikeasti sit napata tästä lopusta vielä 10 ottelun voittoputkeen. Joka me otettiin tossa aikaisemmin tällä kaudella, että ei se nyt mahdoton tos me voitettiin 3 peliä putkeen, 4 peliä putkeen, 5 peliä putkeen. Mikä tässä on tilanne? Uto! Nyt paussi. Hetkinen. Tempo terveistä luopuminen oli viimeinen niitä. Jep, en mä halunnut luopua sitten Temposta, mutta toisaalta me saatiin Stutse sille. Me ollaan Vancouverista 4 pisteen päässä. Ja pelejä on jäljellä molemmilla joukkueilla 4. Eli jos Vancouver paskoo niin sanotusti housuun ja me voitetaan loput, niin on pieni chanssi. Ei oo iso chanssi, mutta we have a chance. Okei? Okay? We have a chance. Joten nyt mä menen puhua Patrick Roalle. Eli mitä sinulla on mielessä? Pelisuunnitelma. Ja jakaminen. Hyökkääjät. Nyt ei laita 4. Pyöritä 3 ketjua. Mun olisi varmaan pitänyt tehdä tää aikaisemmin. Se mun 4. on kuitenkin aika huono. Mun 4. on kuitenkin aika huono. Niin katsotaan. Ai niin, totta, 3 peliä jäljellä eikä 4. Niin, me tarvitaan Vancouverin epäonnistumista ja omaa onnistumista. Dallas taas vastasi seuraavana. Hei, Dallaskin oli ihan siinä rajalla, joten tää on muuten tosi iso peli. Vielä on chanssi, pitää uskoa loppuun asti. Nyt mennään katto. Kamo, ensimmäinen erä Dallasia vastaan. Tarvitaan, ja iso, Heineman 1-0, toinen erä. 3-0, 3. erä, otetaanko voitto? Ja 5-1, okei. Toivo elää. Jos Vancouver nyt sulaa tämän loppukauden, niin meillä on chanssi, jos me voitetaan nämä 2 peliä putkeen. Uskooko chatti? Carolina. Aika hyvän nousun nämä on tehnyt kyllä loppukaudesta. Noniin, me halutaan tää tänään, eikö niin? No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella, Hei. voitto tai kuolema. Eurooppalaiset fanit haistaa, Vegas-turistit haistaa sen ensimmäisen pudotuspelikierroksen. Ja Carolina vastassa, ja Sebastian Aho painaa, simuloidaan ensimmäinen erä. Ja 2-0. Ai. Näinkö se päättyy? Meidän on pakko voittaa. Ei riitä, jos me hävitään. Siis ei ole mitään chanssia enää silloin playoffeihin. Meidän on pakko voittaa tää peli. Noniin, toinen erä. Ylivoima. Tarvitaan tulosta.
Ja me ei saada tulosta. Ei saada minkäänlaista tulosta. Hei, kauden isoin peli ja meillä on ylivoimaa ja ei päästä. Miksi Vasi ei oo maalissa? Tää? Ei jumala! Patrick Roy on laittanut Söderblumin maali. Noniin. Eipä sillä ole väliä kuka siellä on maalissa, kun... Vai, hetkinen! 4 minuuttia. YV Karolainalle. Tehkää nyt joku! Joo, mennään kattoo kauden loppu. Me ollaan itse asiassa tämän franchisein aikana oikein yhtään menty kattoo näitä pelejä. Toivo ei ole menetetty ennen kuin 0-0 on kellossa. Tästä jos me saatais se 2 pistettä. Ja jos Vancouver olisi hävinnyt niitä matseja, niin me oltais tasapisteessä. Mä en oo kattonut tarkoituksella, mitä siellä Vancouverin pelejä, vaan pitänyt itteni jännityksessä. Taistelkaa nyt. Katsotaan yläpuoli kuvakulmasta. No tää on itse asiassa ihan hyvä kulma katsoa näitä pelejä. Ei oo huono. Frondeli. Sitä kova. Meillä on 40 laukausta tähän peliin. On äijät pelannut hyvin. Ei olla vaan tehty. Ei olla tehty pönttejä. Kyllä sanotaan niin kuin näin päin, että jos meillä olisi Sadorov ja toi Kopitar ollut tossa koko kauden, niin kyllähän me playoffeissa tällä hetkellä oltais. Mut helppo jossitella. Kyllähän me vieläkin se pääpointti on kehittää noita meidän nuoria pelaajia. Siellä oli Frondeli noussut ja 87, siellä oli Lambertti ja Söderblumi kumppanit. Stutzle, Svesnikovi. Olisi ollut kova paikka tasotta. Ehlers. Laidasta sisään. Keskusta pitää olla tiiviinä. Stankove. Iso koppi. Sadorov. Lambert. Frondelille. Sadorov. Nyt pitäisi melkein saada veskari pois. Otetaanko vielä 30 sekuntia? Tässä pelissä voi kyllä tehdä aika nopeasti. Mä en ota vielä. Lambert. Ja seuraavasta hyökkäyksestä pakko ottaa. Slavin. Noniin. Nyt mä otan veskan pois. Maalivahti pois. 16 sekuntia ja Brad Lambert menettää ja se on syy. Noniin. No. Ei voi mitä. Kaiken me yritettiin, mutta tällä kertaa ei riittänyt. Meillä oli aivan väärät pelaajat ratkaisuhetkellä kentällä. Mä en tiedä mitä se Brad Lambert teki siellä. Koita draftissa saada 1 takas. Anna pari 2 ja laineet jne lihoiksi. Ei huono idea. Ei huono idea missään nimessä. Joo, mennään toi drafti vielä tähän jaksoon. No, siinä meni meidän playoff-paikka. Katsotaan, mennään tosiaan tää loppukausi. Siis ei oo mennyt puolustuksen piikki. Jos katsotaan meidän tilastoja tuolta oikealta, niin tehtyjen maalien keskiarvo on 26. NHL:ssä. Me ei olla tehty tarpeeksi maaleja. Kyllä Vasin johdolla niin maalivahti ja puolustuspeli oli jopa ihan ok. Mutta mennään San Jose-peli tästä näin. Katsotaan miten käy. 5-0 turpaa. Ja Vancouver Canucks pääsi 91 pisteeseen, eli vaikka me oltais voitettu molemmat pelit, niin ei olisi riittänyt. Vancouver voitti jokaisen niiden loppukauden pelin vielä. Mutta katsotaan, kun voittaa Stanley Cupin, katsotaan tämän vuoden drafti, millaisia pelaajia siellä on, katsotaan, ketkä lopettaa. Voi ihan hyvin olla, että meidän joukkueesta esimerkiksi Kopitari lopettaa. Ja. Saat lainen tasoisia pelaajia free agents-markkinoilta takaisin. Et tarvii mihinkään nyt. Ykköspikki tärkeämpi. Samaa mieltä. Katsotaan, mitä me voidaan draftissa tehdä. Ja katsotaan, millainen drafti siellä on tulossa. 28 oli viimeinen drafti, missä mun custom rosterissa on luotu noita IRO-prospekteja tähän. Näytä varausluokka. Miltä näyttää? Schultz, Valiguette. On kärkipelaajat on kanukkeja, mut Pumedi ennen. Wilson Pumedi ennen. Tää taitaa olla aito prospekti, koska tällä on toi X-Factori. Sen sais 5. Eli meidän pitää miettiä, että pitäisikö meidän havitella tuota 5-pikkiä. Sitten jos me katsotaan koko draftia muuten, niin olisiko täällä jotain hidden gemejä? Esimerkiksi niin kuin saatavilla. Täällä olisi pari jalokiveä. 16 pikillä olisi jalokivipelaaja, tossa niin kuin mahdollinen eliitti pakki tossa
puolesvälis draftiin. Joo. Okei, no mut mennään draftiin vähän kattoo, että mikä meininki. Ja katsotaan, kun voittaa Stanley Cupin. Florida voitti kakkoskaudella Stanley Cupin. Riittääkö Floridalla tällä kertaa? Florida Panthers toista kertaa peräkkäin on Stanley Cup-mestari. Siis tossa viime jäsenlives, kun mä testasin kuinka monta kertaa Torontolla pitää simuloida NHL-kausi, että voittaa Stanley Cupin, ei muuten tapahtunut, niin Florida ei voittanut silloin kertaakaan, mutta tässä franchisessa ne on jotenkin kovempia. Sieltä toinen peräkkäinen Stanley Cup. Floridalle voi ainakin sanoa, että tämä peli on realistinen. Katsotaan muuten vielä kauden loppuun meidän pistepörssi. Stutzle. Kyllä se Teuvo ehkä jäi vähän kaipaa tähän, mutta Stutzle on joukkueen tulevaisuus, 26-vuotias, mun ikäinen, 90 overall. Frondeli noussut 89, just näin. Jengi paranee koko aika. Svesnikov on free agent tähän kesään mentäis. Rämmer paranee 86 overall. Laine. Anderson on noussut itse asiassa 87, silloin vielä vuosi diiliin jäljellä. Jiricek 83, Pieniemi ei noussut 84, Lamberttikin pysyi samana. Joo. Let's see. Mielenkiintoinen kesätulos. Kyllä se ykkösasia, mitä me saadaan meidän joukkuetta kehitettyä, on käyttää toi meidän palkkakatto jotenkin fiksusti. Eikö niin? Koska meillä on niin paljon sitä tilaa. Mä katson tulevia vapaita pelaajia, josko täällä ketään eurooppalaista, kehen voisi iskeä. Kevin Fialaan käytännössä me pystyttäisiin iskeä, jos me haluttais. Mikael Granlundi, mutta noi on semmosia pelaajia, mitkä on sitten free agencies kanssa, että joo, kyllä. Simuloidaan varaustilaisuuteen, katsotaan. Kyllä mä haluan jollain tavalla saada sen mun ykkösen takaisin. Eli siellä oli 2 ruotsalaista. Toinen oli menossa tuossa 5-4 ja toinen oli tuossa puolessa välissä ykköstä. Eli me haistellaan Chicagolla meidän ykkönen, seuran kautta big. Pitäisikö Chicagolle mennä juttelemaan? Yritetään saada top 5 pikki tai sit vähintään tohon ekan kierroksen puoleen väliin varaus, eikö niin? Ovechkin, Kopitar. No joo, Kopitar lopetti ja Ovechkin lopetti. Pääs viimeisenä. Nämä legendat pääs viimeisenä kautena haistaa Euro Big Boysin nippuun. Josi, Marchand, Pietrangelo on isoja lopettaneita pelaajia tällä hetkellä. Hemmetin isoja nimiä. Ja mitä? Kopitar siirtynyt valmentaa Euro Big Boysit. Terve. Saatiin coachi sieltä. Huomasitko Jani Nyman 83 overalli suomasi oikein? No en itse asiassa huomannut. Katsotaanko. Jani Nyman, odottavat vapaat pelaajat. Se voisi olla semmoinen pelaaja, mihin voisi iskeäkin. Jos Jani Nyman olisi niinku, voisi olla vapaa pelaaja. Katsotaan. Onhan se täällä Jani Nyman 86. Niin se on RFA. Siitä tulee tuleva RFA. Kokeillaan saada Jani Nyman, hei. Seatlesta. Siinä olisi meille suomalainen maalintekijä ja Junnu. Sopii tähän meidän meininkiin tosi hyvin. Alright, eli mennään NHL-varaustilaisuuteen ja katsotaan, mitä movei me saadaan nyt ennen kesää ja ennen striimin tämän jakson lopettamista niin kehitettyä. Seatlella olisi toi 12 varaus. Jos mä saisin jonkun yhteisdiilin, eli 12 pikki ja Jani Nyman, jolla on soppari lopussa, jolle pitää tehdä nyt uusi soppari, se saattaisi lähteä vähän helpommalla. Niin jos mä saisin nämä molemmat, kattokaa Frondelia, se vaihtoarvo on, se on puolet isompi melkein kuin Stutzlella. Siis Frondelin vaihtoarvo on räjähtänyt. Loistavaa. Frondelista me saadaan aivan superpelaaja tämän franchisein aikana. Ehkä se ottaa ton ykkössentterin paikan Stutzlelta. En tiedä. Ne pelasivat kyllä loppukaudena aika hyvin kimpassakin. Rämmeri, pressingi. Pressingi tulee tuolta, se on meidän prospekti vasen pakki. Me tarvitaan kyllä todella paljon se rosteri. Siinä vaan hetki kestää, että se nousee tuolta. Lambertti. Me tarvitaan Lamberttia. Stykhanov on top 4 pakki, hyvä potentiaali, siitä ei haluta luopua. En mä halua luopua näistä meidän top 6, jos niistä tulee jotain. Meillä oli 1 miljoona noita kakkosia. Svesnikoville ei ole mitään vaihtoarvoa, kun sillä ei ole diiliä, mutta sille me hierotaan kyllä uusi diili, niin me ei haluta siitä luopua tolla hinnalla. Patelainen, mun olisi aikaisemmin pitänyt tehdä näille äijille se diili, niin mä olisin voinut käyttää näitä tähän draftiin. Mä teen vähän näitä samoja virheitä koko aika. Unohdin sainaan noin. Mä olisin ihan hyvin voinut antaa vaikka Patelaineen itse asiassa tuosta Jani Nymanista, mutta ei voi mitään.
Okei, ei ollut montaa pelaajaa, jolla mulla on vaihtoarvoa. Björk ensi kaudeksi NHL, joo, ehdottomasti. Ehdottomasti. Mikäs? Se on jo nyt 81. Joo, sieltä niitä mun Ja hei, sama. Jack Boss, eliittipotentiaali sentteri, 79 overall. Meillä tulee uusia nuoria pelaajia NHL ensi kaudeksi. Tosi hyvä. Tosi hyvä. Ja ensi kaudella ihan lopetusten takia ja kaikkien takia, niin meidän joukkuehan nuorenikin ihan selkeästi. Mä mietin, että ketä mä annan nyt että mä saisin niinku tän treidin läpi. Mullahan on niitä mun kakkosia niinku triljoona. Eli jos mä saisin kolmosen ja Nymanin, mä olisin kyllä valmiina antaa näitä mun kakkosia. Eli saatte vaikka 2 mun parasta kakkosta tältä kaudelta, eikö niin? Ja sit mulla on se veska. Sulla on liikaa nuoria senttereitä. Onko näin? Ne haluu mun eliittiveskankin. Mä oon valmis luopua siitäkin. Eli eliittiveskari, 2 kakkosta. Sitten Chicago haluaa luopua pikistä 14. Ai halus. No siinäkin on kyllä. Siinäkin on kyllä kova. Onko mulla liikaa nuoria senttereitä? Tsekataan tää nyt vielä. No joo. No joo. No joo, mä voisin sit luopua tästä penkinestä periaatteessa. 72 kokonaisuus, 19-vuotias pelinrakentaja. Toi meni toi pikki. Mutta ehkä me ei Seatlesta sitten. Niin Montreal halusi luopua tosta 14. Kokeillaan muuten tota. Mä luulen, että mä eka hieron tän diili. Jos ne halus luopua tosta, niin toi voisi olla aika kiva. Mä annan tähän ton. No Backlund on ihan turha. Saatte sen, jos ne haluu sen ehdottomasti. Ei se mene läpi. Kyllä mä luulen, että se Seattlen kanssa kannattaa hieroa enemmän. Mulla oli tosi varmis diili Seattlelle. Mä katon mulla on tässä kuitenkin aikaa aina, että aina kuitenkin jonkun verran. 2 minuuttia aikaa hieroa toi diili. Sadorov veke. Mutta meillä ei ole niitä vasempia pakkeja. Sadorov voisi olla hyvä ensi kaudelle. Eli penkin, tosta noin. Sitten me otetaan varausvuoroja. Me annetaan tosiaan ne 2 kakkosta. Tosta, sitten se eliittiveskari. Ja me otetaan Jani Nyman tosta vielä backiin. Niin mä luulen, että meillä on aika lailla diili. Ainakin lähellä valmista. Saat free agentsista kyllä. Niin samantyyppisen kuin Sadorov. Ehkä. Jani Nyman. Katsotaan. Ehdotetaan vaihtoa. Ei mene läpi. Alright. Mä heitän sen Sadorovin tähän vielä kylkeen. Ne kyllä haluis. Ne ei edes halua sitä, mutta katsotaan toimiiko. Vaihto hylätty. Ei mene läpi. Mä oon valmis antaa 3 kakkosta. Tää on ehkä se maksimi nyt, mitä mä pystyn tästä. Okei, ei mene läpi. Sitten mä luovun tosta 1. Ja mä kokeilen pelkkää Jani Nymania penkin ja 2 kakkoseen. Ei mene läpi. Mä annan vielä 5 tosta noin. Ei mene läpi. Vitsi, miten mä saan ton Jani Nymanin joukkueeseen? Penkin 2 kakkosta. Lampertti. Lampertti ei ole kyllä kehittynyt mihinkään. Chatti on kyllä ihan oikeassa tossa. 24-vuotias jo ja 83. Annetaan Lampertti tohon kylkeen. Saadaanko? Ja noniin, ja nyt tuli. Ehkä mä annoin vähän liikaa, mutta toi on tosi hyvä toi Jani Nyman, että me saatiin toi tosta. 2 kakkosta. Se top 6. Lampert. No joo, okei. No ehkä oli nyt vähän ylimaksua Jani Nymanista, mutta saatiin tulevaisuudessa sniperi joukkueeseen. Sitten 14 pikki. Mä haluan edelleen se 1, koska siellä oli se jalokivipelaaja menossa tämän ekan rundin puolessa välissä. Ja jos Montreal haluaa luopua tästä 14, niin mä ehkä saisin tän läpi. Arsi Lehkonen esimerkiksi. Voitaisiin heittää se tähän näin. Silloin kuitenkin paljon vaihtoarvoa. Montreal omistaisi yli 45 pelaajaa, mutta nyt mä oon vähän ärsyttää, että mä annoin kyllä liikaa tosta Nymanista. Mä olisin varmaan saanut sen halvemmallakin, mutta turha jossitella. Ei kun eteenpäin. Syödään paskaa ja mennään eteenpäin. Vai mitä, Matikainen? Mut me syödään se paska, ei se mitään. Syödään paskaa ja mennään eteenpäin. Ne haluaa luopua Aatos Koivusta. Oho! Ei huono. Ei yhtään huono. Vaihda Pate. Patelle ei ole mitään vaihtoarvoa, niin sitä ei kannata. Eli tästä näin Montrealin 1, sitten me otetaan tästä. Onko Aatos Koivu? Eli Lehkonen tohon noin. Sitten se Aatos Koivu. Ja meidän pitäisi Montrealissakin saada vähän. Mikä niillä oli se ongelma? Katsotaan nyt vielä. Eihän mä edes muista. Koivu 1.
Montreal ylittää palkkakaton enimmäissumman. No joo, no me voidaan arsit pidättää toi Miltsi, niin se ei ole sitten probleema. Noin. Lehkonen, Aatos, Koivu, mä annan nyt aika paljon. Mä pidän noin mun loput kakkoset, mutta jos mä annan ensi vuodelta vaikka 4 ja... No okei, kaikki, ne haluu luopua kaikesta, niin tää voi mennä läpi. Vaihto hylätty. Jes, mä katon tästä vielä. Tää mun mielestä vaikuttaa vähän huonolta diilit Montreal. Mä en tiedä, miksi ne hyväksyis toi, mutta vaihtoarvo on aika lähellä. Noniin, hei! Siis Aatos, Koivu, 1, Lehkonen 4 ja mitä mä sanoin. Siis aika halvalla lähti. Jos mä annoin Nyman tradessa liikaa, niin nyt täytyy sanoa, että nyt me saatiin sit todella halvalla toi ekan rundin pikki. Eli ehkä tossa sit saatiin vähän takaskin päin. Ei huono, hei. Ihan loistava diili. Ja nyt Jalokivi, Ludwig Vikingstad, tää on aito prospekti, mahdollisesti eliittipelaaja. Se on 2/4 skautattu, katsotaan mitä Top 6 hyökkääjä suuri ja jo nyt 74 overall. Iso, todella iso. Me periaatteessa siis, me saatiin Aatos, Koivu. Ei kun sori, Vikingstad on 77 eliitti. Mä katsoin tätä siniikkiä. Hei, mä vaihoin Lehkosen, 4. En mä edes muista mitä mä annoin. Aika huonoja pikkejä. Mä sain Vikingstadin ja Aatos, Koivun. Nyt ne GM Pesos-kommentit, niin mä en yhtään kattele näitä. Nyt. Tää oli todella iso trade. Sitten otetaan tästä vielä kakkosrundilla. Onks täällä mitään varmoja eliittipelaajia? Ei oo. Katsotaan ehkä sit vaan parhaan mukaan. Ukrainalainen Puskarevi. Voi olla top 6 hyökkääjä. Tääkin voi olla top 6 hyökkääjä. Aika samalla chanssilla ruotsalainen. Täällä olisi Jalokivi, mutta se on jenkki. Mutta silti se on Jalokivi. Pitäisikö mun luottaa tohon Jalokiveen? Mulla on kyllä se seuraavakin 2, mutta nämä Jalokivet on yleensä aika hyviä. Se on jenkki, mutta voisin vaihtaa sen sitten eteenpäin ehkä jossain tradessa. Otetaan tää äijä. Katsotaan. Jalokivi. Se on top 6 pieni. Okei, ei ehkä olisi kannattanut, mutta mulla oli lisää näitä 2. Noit Jalokiviä kannattaa iskeä. Vikingstadkin oli Jalokiviä. Ja se oli loppujen lopuksi eliittipelaaja. Puskarevi. Okei, mä olin viimeksi ottamassa tän, niin nyt otetaan toi. Petreli. Jengi haluu Petreli. Mitä? Mä otan Puskarevin nyt. Katsotaan. Se on top 9 hyökkääjä, mutta me tarvitaan nyt top 9 prospekteja kanssa. Me ei voi olla pelkkiä top 6. Sitten maalivahti. Onko täällä eliittiveskareita? Joskus täällä on. Ei oo varmoja eliittejä. Eliittejä ainakaan scoutteen perusteella. Mulla on siis kaikki scoutit kyllä tällä hetkellä hommattu jengi. Mä en oo erikseen laittanut niitä scouttaa, mutta ne on tehnyt kyllä hommia siellä niin. Alright, katsotaan sitten draftisian mukaan. Ehkä mä otan Piersoni, tääkin voi olla top 6. Sekin on top 9. Okei. No meidän kakkoset, niistä tuli top 9. En oo kyllä kauhean tyytyväinen tohon, mutta kyllä se, että me saatiin Nymani ja Vikingstad tästä draftista, niin se oli kyllä todella iso. Sitten katsotaan vaan potentiaalin mukaan, jos täältä tulisi joku Fosteri. Kato. On maalivahti. Kroatiasta. Kyllä me nyt kroatialainen kassari otetaan. Ja jumalation, oli eliitti. Noniin. Noit eliittiveskareita kyllä löytyy aina täältä draftin hänniltä. Siis joka ikinen kerta. Siellä oli varma eliittipelaaja. Hetkinen. Miten noi ei löytynyt? Mut miten jos mä... Jalokivi, vasen pakki, eliitti pieni. Miksi me ei nähty aikaisemmin tätä äijää? Mut hei, vitoskierroksella eliitti pieni pakki. Se oli jo jenkki 50 overall, mutta me voidaan käyttää trade sitä myöhemmin. Et se on todella iso. On custom kokoonpano käytössä jo. Ekas jaksossa mä näytin sen, jos haluatte nähdä sen ekan jakson loppuun. Sitten, no otetaan vaan eurooppalaisilta kärjestä ja toivotaan, että osutaan alin 6 hyökkääjä. Joo. Ja hei, siinä oli drafti. Alright. Iso jakso. Meillä on paljon palkkakatostilaa. Jälleen meidän pitää sainaa Svesnikov, meidän pitää sainaa Patelainen. Meillä on tosi paljon hyviä junnuja tulossa. Meidän junnut on kehittynyt. Katsotaan vielä jakson loppuun noin meidän mikä meillä on täsmälleen tilanne. Meillä on palkkakatto on 60 miljoonaa ja sopimuksen tarvii Svesnikov, Rämmer, Nyman, Laine. Iso kesätulos, Pieniemi. Ja
muuten on sitten aika hiljasta. Täällä on totta kai näitä vähän heikomman overallin pelaajia sitten sainattavana tuonne alakenttiin. Mutta jos katsotaan meidän potentiaalisia pelaajia, jengi sanoo, mä oon nyt nähnyt niitä kommentteja, että mun olisi vielä pitänyt rebuildaa ja mä hätiköin. Miksi? Kattokaa kuinka paljon eliittiprospekteja. Meidän prospektipuuli on valmis. Meillä on siis 1 miljoona eliittipotentiaalin pelaajaa. Ne ei ole valmiita vielä, suurin osa. Meillä on top 6 hyökkääjiä ihan helvetistä. Top 4 pakkia ihan helvetistä. Joukkueen tulevaisuus on kirkas. 60 miljoonaa palkkakatosta. Tähän saadaan pari staraa, kokenut staraa päälle. Ensi vuonna me ollaan 100% pudotuspeleissä. Riippuen nyt ketä free agencystä tulee. Mutta tohon pari kokenut pelaajaa. Sitten mä annan noiden junnujen kehittyä rauhassa. Gilson on jo 83. Lisää pakkeja tulee. Viking Star voidaan nostaa NHL-kokoonpanoa ensi kaudella. Hyvä tulee. Ei ole franchise-pelaajia, mutta on eliittipelaajia. Ne franchise-pelaajat pitää ehkä sitten tradeen kautta hakea. Mutta mä oon tyytyväinen tähän rebuildiin. Playoff-paikka nyt olisi ollut tällä kaudella kiva, mutta. Ensi kaudella sitten. Hei, kiitos kun katsoitte. Tosi nopeasti meni tää kausi. Kiitos paljon supporttaamisesta. Ja ei mulla muuta. Hyvää loppuviikkoa kaikille. Kiitos ja moro.